No niin, terve vaikille kautsille, meikäläinen on pottuuks. Ja palataan tällä kertaa tämmöstä peliä kuin Rogue Command. Ja tämä on tosiaan siis semmonen roguelike RTS-peli. Ja tää on mun mielestä suhtalaisen mielenkiintoinen peli. Mä oon tää pari semmoista niin sanottua runia pelannut. Ja tääkin on demo, niinku kaikki tyli aikaisemmatkin, mitä on pelannut tässä vähällä aikaa. Mutta eiköhän pidemmittä puhetta mennä pelaamaan. Ja tässä siis olisi mulla vaihtoehtona pelata Ascension 2, mikä siis tarkoittaa sitä, että mä oon käynyt tämän kahdesti läpi tämän pelin jo. Ja mennään kuitenkin tällä original difficultilla ihan sen takia, että päästään mahdollisimman helpolla kautta niin sanotusti nopeasti tätä peliä eteenpäin. Eli eiköhän lähdetä vaan pelaamaan. Ja tosiaan tässä siis heti alkuun pääsee vähän valihtamaan, mitä sä otat. Eli täällä ensin valitaan kortti. Eli valitaan joku tämmönen niin kuin unitti, minkä sä haluat. Ja sen verran voin sanoa, että robopokerit on ihan hyviä, robomarinit on ihan hyviä, robomikroa en oo kertaakaan vielä kokeillut, mä en ihan edes tarkalleen tiedä, mitä ne tekee. Mutta mä tain lähteä ehkä robomarineilla nyt alkuun. Ne on, tuntuu olevan aika hyvä alkujunitti. Sitten tässä voi valita, ottaa startti krystalle, eli tää on siis se currency, raha, mitä me käytetään tossa itse, kun mennään sitten peliin. Rakennukseen, tyyppien rakentamiseen tai ostamiseen. Sitten voi valita upgrade, eli tää antaa meidän jollekin joko rakennukselle tai meidän tommoselle unitille, tyypille päivitykseen. Sitten on research branch, eli tää voi antaa jotain vaikka attack damagea jollekin, sitten kun pääsee sinne peliin, sä voit siellä sitten researchaa research pointeilla jotain. Sitten on coins, tätä voi käyttää kaupassa, eli kun tulee tämmönen toinen niin sanottu, en mä tiedä, se on kartta minun mielestä, mikä tämä onkaan, niin se voit kaupassa sitten ostaa asioita, mutta käy sitten läpi myöhemmin. Mutta nyt mä ajattelin, että mä voisin tuolla myös research pointteja, mitä sitä voi käyttää siellä niinku itse pelissä. Mutta mä ajattelin, että mä mennään sitten upgradein kautta. Ja tässä kyllä näitä jotain, mutta on kyllä aika huonoja. Nämä on aika huonoja. Ehkä mennään Death Lessonilla. Laittaa se vaan tulee Robomarinille. Tässä kyllä muut kortteja, mitä muut kortit, mitä mulla oli. Mut mennään coinsin kautta ja mennään häkkiin. Eli niin kuin näkyy tuossa, että hacks are global effects that last for the rest of the run. Niin on siis jotain tämmösiä positiivisia asioita, mitkä kestää koko loppurunin ajan. Ja nyt tälle nopeasti katsottuna, tämä on yksi mitä mä en saan, tää Armed Beacons, niin mä aion todellakin ottaa tämän. Tämä on siis todella hyvä. Niin mä aion ottaa sen. Ja tässä tosiaan aina heti kun sä alat pelin, sä valit tosta ton tietyn loadoutin. Tai mitä ikinä haluatkaan, noista haluat research pointteja, mitä ikinä haluatkaan. Noin. Laitetaan tuo harvesteri. Meillä on tämmönen engineeri tässä pelissä. Tää on siis meidän päärakentaja. Ja tää engineeriä pitää suojata niinku kuolemelta. Et sulla on täällä yläoikeassa kulmassa näkyy sun engineeri elämät. Nämä kun loppuun sä häviät pelin. Ja tää engineeri pystyy hyökkäämään, mut se ei oo ihan mikään kovin damage, mikä tällä on. Ja mä just tossa otin chestin, ja ton lukee, että löysin dropin. Elikkä mä sain tänne tämmösen missile fieldin. Elikkä 15 sekunnin ajan viholliset tietyllä alueella ottaa osumaan niinku ohjukselkin, niitä ammutaan ohjuksillaan. Ja niinku näette, niin täällä oikeassa alakulmassa on minimappi. Siitä voidaan hyvin katsoa, missä me ollaan, minkälainen mappi meillä on kyseessä. Ja mä ite oon tykännyt tässä tehdä silleen, että mä aina menen niinku ensin tällä engineerillä vähän skouttaamaan, että mitä täältä löytyy. Tuossa on tommonen, sinne voi mennä sille vaan. Eikä tuossa on siis semmonen, täältä ei voi viholliset tulla. Mä yleensä katson, mistä mä niinku saan mahdollisimman hyvän choke pointin. Tuohon tehdään tommonen roborus piikon. Ja tämä on se, millekä tulee se tykki, aina se spamnaa. Eli se teki mulle tommosen suojatykin, ja tuo on siis todella hyvä alku niinku hyökkäyksiä varten. Ja siinä on vihollisen skoutti, se voi ampua täällä. Noin. Se on todella hyvä. Tämä Roborus Beacon on siitä hyvä, että tällä pystyy tekemään Rust Beacon, eli Summons a Rust Beacon Extender. Eli mä voin semmosen pienen pylvään spawnata, mikä sitten näyttää mulle alueita. Eli mä itse tykkään ajatella vähän silleen, että jos tiedätte mikä on Starcraft 2 Zerg,
Ja sitten sillä on niitä ihme... Mä en tiedä, mikä onko se niinku creepspawn vai mikä se niinku creepy tai semmosia niinku tuumoreita vai mitä nää on. Mä tykkään ajatella vähän sellaisena noita. Elikkä sä aina laitat uuden eteenpäin, sä näet sen alueen sitten. Elikkä nyt esiin tuli se, että tulee ylös, the Rust Beacon, ready to duplicate. Mä pystytään ottaa toi, täppästä se tohon, se spawnaa tykisiä ja me saadaan näkyvyys sille alueelle. Nyt pahasti näyttää, että ne viholliset on jossain täällä nurkassa. Mä en kahtunut olla toista nurkkaa, että onko siellä jonkun näköinen. Okei, niillä on tykkiö nyt. Mitenkä niillä on tykkiö? Herranjumala. Harvoin näillä on tykkiä heti alkuun, mutta siis periaatteessa viholliset pääsee tulemaan täältä. Ja sitten mä pitää ehkä käydä tsekkaa tämä puoli, että voiko se tulla sieltä kanssa. Mä varmaan katsotaan, että ehkä pikkuhiljaa rakentelemaan asioita, mutta no. Mä pitäisikö mun rakentaa tohon yksi beissi. Että saadaan lisää rahaa. Mä myös yleensä aina täytän ton ensimmäisen harvesterin. Harvesterin! Aha, se otti joku tommosen buffi itelleen. Noin. Täyttää vaikka tuokki, jos vaan mahdollista. Lähdetään ehkä tällä vähän tänne päin, koska me tiedän, missä viholliset on. No jossain tuolla tota vasemmassa nurkassa. Ja täällä on unitkapäätösen maksimissa, eli me saatiin se täyteen. Ehkä tässä välissä pikkuhiljaa ruveta rakentamaan jo näitä parraksiakin. Se mä voisin kyllä tehdä toisin Roporus Beaconinkin. Ihan vaan siitä syystä, että mä voin sitten kahdella eri beaconilla hyppiä menemään. Laittaa se tuohon. Se on kyllä vähän huono paikalla, mutta se ei haittaa mitään. Mutta vaikka mä pelin tuon niinku demo vasta, niin silti mä oon itse tykännyt pelata aika paljon. Kun mä pelataan joku 3 tuntia. Ja se on siis pariin runiin mennyt vaan se 3. Aha, tälläkin puolella on tykki, selvä. Ja niin kuin näette, tässä on mahdollisuus, että ne on ampuu ohi noin viholliset. Mutta niin tota... on pelannut se 3 tuntia. Ja se on pariin runia mulla on mennyt. Se 3 tuntia. Noin. Meillä niin kuin Pertsa on tykit vähän kaikkeen. Me saadaan pikkusuojaus tuonnekin. Ja ne tekee aika paljon damakea. Mä selvästi ne tekee noin paljon damakea. Mutta... mä voisin nyt ruveta tekemään, mulla on aika hyvin rahaa. Voisin ruveta tekemään noita parrakseja. Pyrittekö mulla tänne asti? Ei riitä. Elikkä niinku nämä refinerit on perässä semmosia niinku... Nää se, että nimihän nyt ei oo refineri, vaan nää crystal mill. Mut tota... nää on niinku käytännössä semmosia niinku baseja niin sanotusti. Elikkä kun ajatellaan, että... oikais nyt Red Light 2 vaikka, että sä oot pystynyt rakentamaan ihan hirveesti yli sun tietyn, ei se ehkä 2 ollut. No kuitenkin jossain alertas muistaakseni oli tämmönen, että sulla pitää niinku olla, sulla on tietty alue sun base ympärille, missä voit rakentaa. Niin tota, nämä toimii samalla tavalla kuin ne, että sä voit tietyn matkan päähän nuista rakentaa. Ja sitten kun mennään sen yli, niin tota, sitten sä et voi rakentaa sitä rakennusta. Mutta nyt voidaan tehdä parit näitä. Vähän huono paikka, mikä mä tein nämä, mutta tehdään vaikka 4 alkuun. Ja jokainen näistä, kun sä rakennat, aina tämmösen uniittirakennuksen. Oho, se tulee aika paljon. No niin, kun sä teet tommosen uniittirakennuksen, niin siinä käy silleen, että sä saat aina 1 uniitin sieltä ulos. Elikkä kun rakensin 4 näitä, niin mä saan 4 tota robomariinia sieltä ulos. Ja tästä hyvä semmonen neuvo on, jos joku tän haluaa kokeilla, kun tosiaan tää on demo, niin tää on kaikille ilmatteeksi kokeiltavissa. Steamista löytyy, niin kannattaa, jos haluatte tota, tehdä niitä ukkoja paljon. Ja sitten täällä vasemmassa alakummassa näkyy nyt tämä, että paljon mulla on tulossa, eli 18. Sitten kun mä painan Q:ta, se tulee 1. Se lisää siis 1 tänne vaan. Sitten kun mä painan Shift ja Q, niin saattaa lisätä, onko se tyyliin 5. 5 tota niinku patchessa noita. Elikkä mä voin tehdä niinku se 5 kerrallaan lisää. Aina tähän unit. Onko tämän niinku kueen. Ja se helpottaa tosi paljon. Mä alku itänä rämpytin, kun mä en älynyt sitä. Oh, mä ehkä vähän turhan lähelle. No kokeillaan tehdä tolleen. Nyt mulla pitäis olla ihan tarpeeksi näitä kyllä jo. Koska tää ensimmäinen base vasta, niin ei pitäis oo mitään hätää. On aika kestäviä noita tykit kyllä. Noin. Ja näillähän sitten on tota special skillejäkin näillä, elikkä näillä robomarineilla on Mark Grenade. Ja tota, se antaa niinku bountunnuille, mikä tarkoittaa sitä, että ne voi olla riippuen, jos sulla on päivityksiä, niin sä voit tehdä enemmän damakea niihin vihollisiin.
Ja sitten toiseksi on se, että saat mahdollisuuden saada niistä niinku krystalleja, eli rahaa. Ja tässä pelissä tavoitteena on tuhota just tuo rakennus, mikä tässä näkyy. Eli joka mapissa sun idea on päästä tuhoamaan tuo yksi rakennus. Mä huomasin, että tässä voi juustata ihan täysin. Eli sä hommat armeijan, juokset suoraan siihen main baseissa, vaan löydät sen, juokset suoraan siihen ja tuhot sen instana. Ja voitat peliin. Tai sen matsin. Ja Glovebottia mä en aikaisemmin nähnykkään. Masinkun turretti on ihan jees. Ja mä ite on tykännyt pelata aika paljon silleen, että mä oon käyttänyt tykkää. Mä jostain kumman syystä on aina tykännyt silleen tavallaan niinku... Ne ei nyt saa tower defense niin sanotusti, mutta mä oon tykännyt tosi paljon niistä aina. Tässä itse parikin uutta. Täällä on joku blinkki. Teleport to a destination gets rush. Tää on kova. 12 movement speed, se on aika hyvä. Mutta tosiaan pitää olla melee, maksaa 30, ne on aika halpa. Eli mä periaatteessa voisin vaikka näitä ottaa nyt ja niinku juosta vaan päälle. Ja musta tuntuu, siis mä haluaisin ottaa todella paljon ton Masikan turretin. Mutta musta tuntuu, että niinku videon jouhevuuden puolesta, tuolla on muuten kilvet tällä tyypillä. 25, siellä on 5 HP, mutta 25 jos tuota. Säkin saat varmaan melee kans. Ei, sulla on 3.5, et sä ammut. Mä en oikein tiedä, kumman mä haluan ottaa. Nämä on nopeat, otan tuon. Mä tosiaan haluan ottaa tuon tykiin, mutta... Ei nyt tällä kertaa ota. Ota hakki sieltä. Ota ehkä tuo. Sitten mä voisin näyttää sen kaupan, kun meillä on rahaa. Se näkyy täällä. Meillä on 350. Käypä sitä kaupassa. Onko tuolla mitään? Itse mä en kyllä nyt haluaisi vielä käydä kaupassa. Täällä on nimittäin pari. Mennään mieluummin tuonne. Täällä on päivityksiä nimittäin. Otapa vielä tuokin kaupan päälliksi. Laitais tuolle Glovebotille. Ehkä no ainakaan nuo Glovebotit maksaa vähemmän. Kuin mitä Robomarinit. Otan tuo vielä tälle. Mä ajattelin, että mä vaan nimittäin juoksen noilla Glovebotilla päälle. Se on nyt taktiikka tällä kertaa. Mä yritän, että mä en tee yhtään Robomarinia tämän tappelun aikana. En tiedä, tuleeko se onnistumaan, mutta kokeillaan. Noin. Ja sit tosiaan täällä on näitä, niinku tavallaan, sehän sanotaan maastoasioita, niinku mitä asioita maassa voit niinku tuhota. Esim. Jotain kiviä pystyy. Esim. Tuo mun mielestä saattaa olla tuhottavaa. Ehkä. Joo, se on tuhottavaa. Eikö sä pysty tuhoamaan näitä? Miks sä et sanoin maastoa? Saatiin 50 coinsia, hienoa. Kaktuksia pystyy tuhoamaan, että jos sä haluat vaikka rakentaa kun rakennuksen tohon, niin sä voit tuhota ton. Rakennuks, tai ei itse rakennus, mutta sit on kaktuksen. Huomaa, että mä oon jotenkin, tai siis huomaan, että on herännyt vasta, kun ei niinku meinaa millään lailla jotain oikeita sanoja. Pärtsä voitais tehdä tähän toinen tommonen. Tämä on aika hyvä choke pointti nimittäin. Sitten ottaa vähän aikaa tähän tuohon tuommonen. Se tykki meni kyllä just vastakkaisen suuntaan, minkä mä olisin sen halunnut menee, voi perhana. Se olisi mitä pitänyt tulla ihan täysin tuonne jonnekin. No ei se mitään, mun mielestä täältä ei pääse tulemaan. Tuolla näkyy olevan muuri. Tuosta ei pääse minnekään, eli tämä on tämmönen hyvä choke pointti meille. Tähän vaan tehdään noita piikoneita aika monta, niin se on siinä. Jos vaan sattuu krystallit riittävän. Tämä maksaa tällä hetkellä 100 sen kappale. Ja tässä mun mielestä on mahdollisuus siihenkin, että sä pystyt... Ai niin, mulla muuten ei oo tullut sitä research-hommaa vielä, koska... Ai kun niin! Mä en oo ottanut vielä yhtään niitä research-pathsia tai niitä tavallaan, niin mulla ei sen takia tule sitä research-rakennustakaan tänne. Eli mä en pysty mitään päivityksiä tavallaan tekemään, eli en pysty niinku attack damagea tai attack rangea lisäämään, koska mä en oo ottanut niitä vielä. Oho, nää hyökkää samaan tiin. Mä annan sinua kuollaan kahdesta. Aika paljon vähemmän nimittäin haavoitunut kuin mitä on tottunut. Pääseekö täältä minnekään? Our base is under attack. Täältä ei pääse minnekään. Attack.
Okei, okay, hyvä. Ongelma vaan muodostuu se, että nuohan hyökkää minun päälle. Aukas tykki menee ylös. Kyllähän se meni. Okei. Okay. Mutta alkaa näyttämään vähän huonolle. Tarvitsen käyttää vähän tää engineeriä tämmösen peittinä tässä, koska ne tykkää aika monesti hyökätä suoraan tämän engineerin kimppuun. Niillä on vähän semmonen pieni... Mä voin tehdä 3 näitä ruspiikeneitä. What? Mulla niitä voi tehdä vaan 2. No sitähän mä todellakin teen 3 niitä. Minkä takia mä enkin tekisin vaan 2, jos mä voin tehdä 3? Mä en pysty luottamaan tämän pelin melkein sillä, että mä voin juoksen näillä ruspiikeneillä päälle. Ne on tekee hälyttävästi tamaken mitten näihin. Siis herra jumala, että tuntuu helpolta peli nyt verrattuna siihen, kun mä oon pelannut tuolla seuraavalla vaikeasta tasolla, muistaakseni sitäkin seuraavalla. Mä tykkään meni kyllä ihan väärään suuntaan taas. Se on täynnä. Hyvä, että tästä oli jonkun verran rahaa. Nyt mä haluan kokeilla. Nyt mä halusin rakentaa ne. Mutta aika huonosti tilaa. Tuolla on hyvin tilaa. Tehdään tota... Glovepot plantteja. Noin. Enempää voi tehdä. Tässä tosiaan on rakennuksillekin on tota... Rajaa mitä voit tehdä, että sä et voi loputtomasti vaan spämmiä niitä rakennuksia. No niin, tuo on hyvä paikka. No ei näytä hirveästi olevan ampuja, ne on pelkästään melee-tyyppejä tällä hetkellä, niin... Tuo on erittäin hyvä, että mä pystyn laittamaan tuonne mäen päälle nämä tykit. Ne ei voi nimittäin tuhota sitä millään. Tämä tuntuu vähän juustolle tämä mun touhun mittään. Eikä ihan vähänkään. Se tulee 22 Glovepotia. Musta tuntuu, että me voidaan voittaa niillä pelkästään. Kokeillaan sitä taktiikkaa, että ryskitään vaan nuilla päälle. Ihan vaan suoraan. Ja tässä on hyvä se, että mä oon huomannut, että tässä niin tosiaan on oikeasti niin tosi paljon eri taktiikoita, mitä voi tehdä. Esim. Mä just niin aikaisemmin olen tehnyt sitä, että mä oon tykännyt tykkejä käyttää, niin kuin aikaisemmin puhuin. Se on vaikka mulle semmonen aina mieluisa ollut, että mä tykkään tehdä semmosia tavallaan puolustuslinjoja. Ja esim. Eilen pelasin just semmosen yhden matchin, missä tota... Hommasin semmosia niinku, aha, me mentiin jo beissiin asti. Mut ei siis semmosia niinku sniper towereita, ja niille sitten puskin tavallaan vihollisen beissiin. Siis mä voin tänään tykeillä pelkästään tämä. Tänään torneilla. Jaaha. Näis tykkimiä, tuonne. No nyt lähdetään hyökkäämään näille. Missä täällä on se beissi? Ryskitään vaan suoraan sinne beissiin näille. Mä pystyn tosiaan blinkkaamaan näille, kokeillaan sitä. Hello! Missä se pääbeissi? Siellä on. Sinne vaan päälle. Okei. Okay. Selvä. Että semmonen taktiikka. Voi herranjumala. Alright. Se toimii ihan hyvin. Nyt mä voisin ottaa sen turretin, jos olisi ollut. Mutta nyt täällä on Robo Pokeri, se on ollut se ensimmäinen. Sitten se Robo Mikro. Mä tain ottaa ehkä Spy Towerin. Tästä on paljon hyötyä, otan toi. Sitten katsotaan mitä me halutaan. Eli joko startti krystalleja. Ja kyllä itse ei voi saa mitään hirveän hyvää täällä. Meillä on 300 massia, pitäis mennä kauppaan. Mennään kauppaan. Sitten saan toi Research Branchi. Siinä olisi melee damage plussa 3%. Se me otetaan, koska ne meidän... Tyypit tekee melee damagee. Nyt täällä sitten ois hakseja, mitä voi ostaa. Sitten on blueprinttejä. Ja droppeja. Eli musta tuntuu, että mä otan tämän Mass Robo Production Unit Cost 5 Crystals Less, the Units Cost, ja 15% mahdollisuus rakentaa 2 yhden hinnan. Elikkä se otetaan. Sitten on tää upgradeja. Production cost minus 30%. Tämä mun tekisi mieli tehdä Crystal Harvestereille. Siis tuleeko siitä 95? Eikö tämä on se miinus niin, totta. Mä haluaisin sen ottaa persa näille, koska näistä mä saan rahaa, mutta sitten jos mä otan sen tähän, niin siitäkin tulee aika halpa sitten. Mutta se on Robo Marine, millä Robo Marine haluaa. Mä haluaisin tehdä Glovepottiin sen. Otetaan nuihin. 67, no niin.
Me saadaan paljon nopeammin ekonomiasta rullaamaan. Sillä jotain muuta. Ei oikein oo semmoista, mitä minä haluaisin ottaa. Sitten voi ottaako kolikotta random droppi. Mennään tuolla random dropilla. Ja äänen murroksella näköjään. Oikein hyvä. Minkälainen mappi meille nyt tulee. Se mä oon huomannut, että se ilmeisesti on aika random generoitunut tämä mappi, koska tää ei ole kertaakaan vielä ollut samanlainen. Noin, nyt saatiin aika vähän rahalla ja nyt tosiaan tässä on se meidän research body. Me voidaan tästä lähteä researchaan melee damakee. Nyt me lähdetään ensimmäisenä, että se pitäisikö mun tehdä vaan suoraan ruspiikon näitä pari kappaletta, koska niistä tulee tykit. No toimii vähän niinku meikäläisen scouterin nuo. Eikä vaan vähänkään. Plus ne on meikäläisen suojia. Mutta nyt sitten, minkälaista mappia me ollaan tällä hetkellä kahtelemassa. Ja pitäis kahtoa, mitä mä sain nuo dropit kiinni. Sieltä tuli aika monta harvesteria meille. Alright. Tai siis no harvesteria tähän noin. Nyt ehkä pitää tehdä tähän sitten harvesteri, musta vähän tuntuu. Mä yleensä tosiaan tykän tehdä aina semmoseen choke pointtiin tämän harvesterin. Kun mulla on niitä tykkejä ollu. En mä oon sitten voinut vaan tehdä sen kun alueen täytyn tykkejä vielä, sitten ei pääs sitä läpi. Se on aika hitaasti rahaa nyt. No niin. Lähdetään sitten näillä tutkimaan maailmaa. Ja kaikki laittaminen me vähän eri suuntiin. Se tulee ensimmäinen. Siis toi on kyllä ihan älyttömän OP tämä. Nähän nyt kun kaikille oikein lähtee. Nyt ei niinku tainnut tulla ois tälle alueelle tai tälle harvesterille. Pitäisikö mun ottaa teet siellä ja laittaa tuonne. Jos ne älyäis käyvät tuolla harvesterilla. Jatketaan. Mikäs tämä on? Ranger Tourer drop drops. 3 Ranger Tourers near the target location. Se on OP. Okei, joku hyökkää meihin. Mikäs siellä on? Tämä on semmonen Ancient Wales, että hän tuli damakea taas, eikä niin? Kyllä. Ruspeakon ready to duplicate. Lähdetään vielä eteenpäin. Okei, tää on aika paljon. Ehkä mun pitää tehdä sille, että yrittää vähän tuonne päin puskea, koska näyttää, että nyt siellä on aika vahvasti. No niin, tää on mun tommosen spy tower. Mä oon sille nähnyt aika hyvin kaiken. Tässä mä laittaa spy towerin tuohon noin. Tuosta tulee nimittäin hyvät näkymät. Oh, mitenkä paljon näkee. Tuolla olis tuommoinen. Pitäisikö käydä siellä? Mä en ehkä välttämättä vielä haluais käyttää tuota. Sillekin juoksee joku. Siis mä mietin, että mä olisin käyttänyt tämän jo. Tai ehkä mä en sitä käytä vielä. Tehdään silleen, että tehdään näitä tänne muutama. Noin, taas ruspiikö nyt valmiita. Siis mulla on loput. Yks pitäis olla vielä jossain. Siinä. Noin, nyt missä se mun engineeri on? Katsotaan taas tänne vaan semmonen kunnon kasa, mutta täällä näkyy semmonen tuommonen. Siis on ihan tosi hyviä, jos näitä löytyy vaan näitä droppeja täällä, niin kannattaa yrittää kaikki ottaa mitä mahdollista. Niistä oikeesti voit saa ihan superhyviä asioita. Sä voit siis oikeesti löytää niinku ihan perus unittejaakin sieltä vaan. Ei se mulla kerran tuli silleen, että mä sain niinku ihan kunnon armeijan siitä, kun mä otin tämmösen laatikon. Paljonko tämä teki damageista? Mä toki tähän saisi strength-päivityksiä, kun tää saanutkin tää ukko. Alkaa olemaan taas nuo towerit valmiina ilmeisesti. Joo. Our base is under
Hättönen, siitä ei tullut tykkiä. Kusetusta! Kusetus, siitä pitää olla tykki. No niin, 44. Nyt on kaikki, meillä tulee maksimimäärä noita tuohon. Se on aika hyvä. Tässä tosiaan on unit käppikin, tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy. Elikkä meillä on 37 kautta 100 tällä hetkellä. Tulee kyllä vähän puuppiksi ja tykkiä ei tullut minnekään. Nuo on kusetettu. Okei, sinne hävisi se. Sinne hävisi sekki. Tuo vähän ilkeästi tuo hajoo tuo seuraava piiko, niin sulla häviää se manaa siitä, kun nähän tosiaan tarvii manaa toimijakseen. Tuolla ei ole mitään, tuli vähän turha, mutta no, ei se mitään. Mä voin kohta vaan rustata suoraan tonne vihollisen beissiin. Pitäisikö mun tehdä tohon vielä yksi tommonen faktori? Tai crystal milli. Kyllä ne ampuu jopa sitten, yrittävät ampua kovasti. Tehdään siihen tommonen. Säkät mä voin tehdä tuonne tuommosen. Näitäkin voi olla vain tietty määrä, mä en tiedä, onko siitä yli kolme, se tuossa lukeekin monen puolella. Näitä voi olla viisi, kolme, viis. Aha, nyt ne hyökkää uraikalla tuonne. Tuonne käy tällaista tullut tykkiä. Selvästi tarvii jonkun tietyn paikan, minnekä sen tykin voi laittaa. Ei vittu, tykki kyllä meni ihan väärään suuntaan. Voi perkele. No, ne häviää. Mulla pitäis olla ihan kohta maksimiarmeja varmaan. Se mulla on jo. No niin, attack movella vaan tuonne. Se laittaa se menemään tuonne. Koska tuolla on niitä isoin armeja. Vai pitäisikö mä vaan skipata niitä armeja mennä suoraan? Skipata armeja mennään suoraan vaan pehtiä. Mä näinkin se tuolla. GG, se on tossa eturintamalla. No. Have fun. Meikälähän tulee tuhoa. Tekö vielä tähän tälleen? Jaha. GG. Tuokaa vaan sen siitä, me voitettiin tämän. Tässä tosiaan välillä aika randomia nämä niinku rakennusplacementit näillä vihollisilla. Toikin oli niinku niitten pääbeissi oli ulomaisina. Niitten koko beissistä on vähän semmonen... What? Sitten meillä olisi rusbotti. Tääkin ilmeisesti ampuu jopa. 8 nopeus. Ja tosiaan voin sanoa, että sotkun botti on mun mielestä aika huono. Mä ite en tykänny ollenkaan tästä. Sitä voi olla, että mulla on huono tuurikävisen kanssa, mutta mä en tykänny ollenkaan sotkun botista. Sitten olisi robopomppi. Tuokin vaikutti ihan kivalle. Tämä on rare ihan. Pitäisikö mä ottaa toi? Ihan vaikka se on rare. Nyt takata taas, me voidaan saada... Nyt se päivityksiä voidaan saada noista molemmista. Pitäisikö ottaa krystalihäkki? When one of your unit dies, you get 25% of its cost back. Tuo olisi kyllä aika kovaa. Toki mulla aika harvoin kuolee kukaan. Mitä tuo? Päivitys. Tuo on aika kovaa. En mä ikävä kyllä pysty laittamaan tuolle. Paljonko täällä maksaa se rakennus? Missä mä edes näen sen? Pitäisikö laittaa roporus? Onko se 175? Mutta 95 ei oo se itse. Missä mä näen sen hinnan. 350. Tämä maksas 300 sitten. Tämä maksas 30 tehdä. Tämä maksas 125. Täytyy tuohon laittaa sen. Se voi olla ihan hyvä. Ja itse mä menin kyllä vähän väärään paikkaan. No otetaan nuo. Tuo teillä on ihan ehkä paras paikka tai reitti mitä mennä, mutta ei se mitään. Otetaan tästä. Kyllä me tää voittain. Sitä tuntuu niin helpolle nyt kun mä oon pelannut vaikeimmilla vaikeista salleen. Tää on vaan tämmöstä niinku juoksua. Mutta tää siis pahenee koko ajan yllättäen. Ei tule koko aikaa olemaan pelkkää tämmöstä päälle juoksua vaan, mitä luultavammin ainakaan. Tää muista heti laittaa näitä. Researchit on kyllä ihan liian nopea nyt.
Sähän sun sinä mahtais olla. Sun tää on rakentaa tähän yksi. Research complete. Ja mitään hieman mistä nää oikein voi tulla. Laittaa hetkeeks tuo yksi paitauri. Okei. Okay. Ai se näytti koko mappiin! Jaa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 
Se on ihan pakko, tai mä menen tällä Engineerillä varmaan tonne. Tuonne pitää laittaa tyypin. Näkyykö täällä missään muualla arkkuja? Ei vittu, mä oon tämä pommiauto. Ei! Voi ei! Mä oon sanonut, että tämä on ihan persen reiästä. Joo, tota... Jotakin tiiä, mitä tehdään. Se on täynnä. Mä tarviin siis jotain, millä estää noitten tulemista tänne, koska ne on pommiauto semmoset, siis ne vaan kirjaimisesti on pommiautoja. Ne vaan tulee sun luokse. No siinä on 10 Robo Marines, 3 Robo Medics. Pitäisikö kokeilla? Ei kyllä, en mä halua vielä kokeilla. Mä kokeilen juustoa sitten vähän myöhemmässä pelivaiheessa. Nyt en vielä tee semmoista juustoa. Mä mietin, että mä roppaan nuo ja sitten pommin tänne helvettiin ne vihollis, mutta... Voi olla, että... Noin saati joku ancient juttu siellä. Noin! Ihanaa. Research pointteja. Tuolla ei itse pääsis minnekä se pitää kiertää. Se mulla se kolmas on. Okei, okay. No tuolta päin. Mikäs tuo on? Se on vaan joku obstacle, jaa. Vaikka ekonomia on aika hyvää jo. Pitäisikö se ruveta vaan rakentamaan? Glove potteja varmaan vaan. No, kyllä mä nyt rupesin rakentamaan huonoon paikkaan. No, ei se mitään. Nyt rupeaa muuten hyökkäämään. Oh, kersin tähän tuon. Ja tuon. No nyt sitten. Maksimit vaan mitä voidaan tähän. Joo, nämä on vähän vittumaisia nämä möllykät. Niinku varmaan huomaatte. No, mutta pitää toivoa, että mä saan tehtyä tarpeeksi vaan näitä piikoneita. Ruspiikoneita, niin tota, saadaan estettyä suurin osa hyökkäyksiä. Nyt meillä on nuo täynnä, joten sitten seuraavaksi pitäisi rakentaa jotain muuta. Elikkä varmaan nuita sitten. Sikä täällä yksi tuommoinen on. Se on ihan hirveen nopea verrattuna noihin muihin. Paljonko tämä maksaa? Niin 350. Herran jumala, miten kallis. No jossain pitäisi vielä olla ihan kohta valmistua siellä. Siis mä tykit auttaa tässä puolustuksen ihan älyttömästi. Ei niinku mitään järkeä. No on niinku maailman pelastajat tällä hetkellä. Jos se vihollista käyttää surmaa osaa, niin sitten damaa kestää niinku tähän. Yksi tykki kestää aika paljon nimittäin damaakeen näköjään. Oliko se työvoimasta? 95. Mä ehkä haluan pitää vaan teitä. Aa, se on maksimissa. Silleen vaan. Ja sieltä tulee taas lisää. Mä en hirveästi tamaakin kyllä näe, että mä niinku pertsä menetän vaan tässä. No. Ei no maksa mulle mitään, niin sinänsä kyllä menetä yhtään mitään.
Taas joku on valmis duplikeettaamaan. Taas joku on valmis duplikeettaamaan, mutta lisää. Siinä. No niin. Meillä alkaa olla ihan hyvä armeija. Toi et se maksimiarme, mitä mulla voi olla noista tyypeistä. Nyt varmaan teitä sitten. Mä siis voisin varmaan voittaa tämän pelin sillä, jos mä juoksin vaan nyt tuonne. Se tuossahan tuo. Pitäisikö vaan juustottaa se? Kyllä mä se juustaa, mutta sillä, että mä vaan juostan päälle. Se on varmaan tämä valmis. Ah, se tuohon seesti kerralla. Oho, se tulee paljon. No, ne kaikki häviää. Aina lähti poispäin. Mitä? Vaihto suuntaa, voi ei. Tulee sitten tänne heikommalle alueelle. Tuo on hyvä paikka, jos vaan saahan kaikki nämä. Oh god. Kyllä aika paljon räjähtäviä. No ei, maha mitään. Missä se mun engineeri muuten on? Tuolla, okei. No, se on vaan. Attack move. Ei varmaan mahan muuta. Se on huono, kun on melee tyyppää, niin saattaa vähän purra nuo perseeset mä hommaan. Paitsi sitten kerkeä tappaa ne. Eikä renny! Sinne hävisi varmaan puolet minun tyypeistä. Joo, ei kun vaan äkkiä rakentumaan lisää. Mitäs työtä teette? Ainakin ne konsumas kaikki ne robokoreet tossa jo. Tom Fusmat voitti tämän joka tapauksen. Keke! Se oli aika helppo jopa. Se oli ensimmäinen, missä tuntui vähän sille, että vihollinen pani vastaan jollain tavalla. Koska itsemurha pommittaa. No niin, tässä on tämä sniper-turretti, mitä viimeksi käytin. Mut sitten täällä on Crystalline Amplifier. Tämä on semmoinen, mitä mä en ole itse nähnytkään missään välissä. Grows 5 round close crystals by 150 HP to make them less longer. Eli siis nuo on niinku krystallikohat, mitä on, niin ne kestää pitempään. Eli musta tuntuu, että tästä paras on toi sniper-turretti. Olis meillä on rahaa, 250. Pitäisikö mennä kaupassa? Käydään kaupassa, katsotaan mitä sen löytyy. No niin. Täällä ei. Itse tämän kroppi voi ottaa. Tuo vaikuttaa ihan hyvälle. Tuo voisi olla ihan hyvä. Voitko tulla itse minus 30 tuo. Mihinkäs me haluttais se laittaa? Oliko se muuten maksaa 150? Toki maksaa 150. Voisin nyt tuohon laittaa, että tuo maksaa vasta 50. Tähän silleen. Se vaikuttaa mun mielestä paljon järkevämmälle. Joo, no siinäpä ne rahat sitten olikin. Me ollaan aika hyvin täällä nimittäin nyt täältä kaikkeen droppeja. Tuo ja sitten hakki. Tää on tuo. Tuossa äsken tuossa on nimittäin aika iso määrä rahaa, jos oltais tuo otettu. Uusi tomakepaa 33%. Joo. Eiköhän laittaa se tähän sniperiin. Ja sitten varmaan tankkoliikoita. Pitää vaan melee damagea heti. Aha. On saman tien siellä toinen tommonen. Mua ei tarvi lähteä mihinkään täältä mun beisistä nyt.
Tämä oli aika mielenkiintoinen spawni, pakko sanoa. Siis mulla on saman tien kaksi krystallimainia tuossa vierekkäin. Mä pitän saman tien kaksi harvestin paikkaa siihen. Mutta nyt sitten hetken mä unohdin tehdä tuon perhana. Sen mä tarvin kyllä nuo. Mä en tiedä, että pitäis saa tehdä niitä roboruspiikoneitakin nytten. Tämä pitäis olla maksimissa, eikö niin? Joo, se on maksimissa. Hyvä. Nyt sit tarvitaan nuita. Pari kappaletta. Eikä tuolta ei pääsis minnekään. Tämä on ihan turha paikka, tämä alapaikka täällä. Joo, sieltä ei vihollista pääse meiloksi. Hyvä. Oli hyvä selvittää tuo. Meillä alkaa olemaan jo aika hyvä choke pointti täällä. Ja nimittäin tästä läpi on tulossa ihan heti ne viholliset. Varsinkin kun tekee tästä tiputaureita vielä, niin huhu. Musta tuntuu, että mä haluan käydä tekemässä. Okei, tuosta ei pääse minnekään. Mä haluan tehdä ehkä yhden tommosen ylimääräisen refinerin jonnekin, tai siis Crystal Millin. Lisää droppeja vai? Eiku massia. So much to see. Kohta sitä ruveta tulemaan täällä olemaan valmiita. Tänne ei pääse. Puskee päälle. Okei. Ehkä me pystytään tuo puolustamaan. Ehkä sinut kierrättä tuota kautta. Elikkä ne voi tulla tuolta. Jos tiiä mitä minä teen, jos meillä vaan riittää range. Se ei välttämättä riitä. Nyt meillä on stipu-tykkiä täällä. Nyt ei pitäisi olla enää mitään ongelmaa. Kaikki meidän ongelmat ratkaisi sillä kertaa. Tässä on aika hyvä rangista, kun saa sen päivityksen vielä, että saa päivitettyä niitä rangeja, ne oliko se kylin 10%, niin se on ihan älytöntä. Mä ampuu sitä ihan älyttömän kauas. Mutta pitäisikö mä tähän tänne tämmönen pieni samanlainen. Jotenkin voi tähän vaan tietyn määrän. No niin, mä periaatteessa voin ottaa tulla alhaalta nämä tykit poikki. Aha! Hetkonen, onko se viholliset choke pointissa? Ei oo. Mä ajattelin, onko se niinku oikeesti vaan tuolla niinku jumistolla ylhäällä. Mikä on tuo? Shield expander. Adds 5 to base as max shield. Aa. Tämä mä en oo nähnykkää sitä tyyli. Siitä maksimit. Plus 500, helvetin hyvää. Nyt sit tota teet voi jää riisaa. Tässä on huono kyllä, kun sä saat vaan 25%. 25% siitä, mitä sä käytät noin. Se on aika pieni määrä. Mikäs Rustigan ja Ready Duplicate? Kyllähän kaikki. Lähinnä. Old base is under attack.
Pysyks vaan rakentaa, mutta mitenkään ylös tänne. Refinery too far. Hellurei! Siin täällä pari tykkiä. Have fun! No, tämä on se taktikka, mitä me silloin viimeksi käytiin aika pitkälti. Tää on aika hauska taktiikka. Tossa on niinku... On. Siinä on niinku pieni mäki. Voitais tästä nämä kaikki ja sitten tehdään tähän muutama tommonen... Robo... Mikä tämä nyt oli? Clawpot plantti. Pikku hiljaa. Tuo tykki kyllä meni ihan väärään paikkaan. Onks mä en se... Oh. Kiinni. Mä löysin tuolla pääkin jumissa. Ei vitsi, jos monta spawnaa kaikki tonne... Se on vähän pyylissä, se kaikki spawnaa tonne väliin. Voi ei! Voi mitä spawnaa tykkiä tästä. Ei tuokaan. Elikkä menkö sinne! Hyvä, ne ei spawnaa sinne väliin, jes! No, toi pitäis olla helppoa. Tää on pelkästään näitä fullia, sitten pusketaan päälle, se on GG. Tekis mieli vähän tässä semmonen pikkunen disrespekti tässä vielä, että mä pusken vielä vähän lähemmäksi tuohon ja... Kai niitä peissä muuten syvällä tuolla jossa, vai onks se tässä? Mietin, että mä tekisin yhden refineri tohon lähemmäs vielä. Ja puskisin sinne. Siellä on the main base. Okei, selvä. Pitäskään me vaan puskea jo päälle. Oop. Miks mulla kohtaa kaikkia täällä? Ihan just. Sitten mä vaan teleporttaamaan suoraan niitten päälle. Joo. Rush! Okei. Selvä. Teleportti vaan kaikki kuoli. Toimii. Aha. Ei nyt mennä viimeiseen bossiin, jota ottaa tai viimeiseen paikkaan. Meillä on 275 massia. Pitäisikö meidän käydä tuossa kauppa kyllä myöhemmin, kun teemme kyllä rahaa saada. Minä haluan tuollaisia päivityksiä paljon enemmän, mutta mä haluan niinku... Siinä on... Näin. Tässä on kauppa nimittäin välissä. Vaitsi mä en perhän missin ton yhden. No, ei siinä sitten mitään. Otan tuo, ei tossa kyllä ole mitään hyötyä, mutta ei kyllä ole mistään muistakaan noista. No niin. Tossa taas tuo. Ja tuo. Mä kyllä edelläkään haluan, mihinkä mä haluaisin tuo. Voinko mä laittaa vielä uudelleen tämän? Ei voi laittaa uudelleen. Damn! Ois kyllä ollut kova. Entäpä tuo? 75 maksaa nyt tuo. Toinen on aika halpa. Roborus-piikki, niin siinä tulee vielä tykki mukana. Mutta Nyt tähän semmonen taikatempo, että me kokeillaan oikeesti vetää kunnon mega-rush vaan tähän. Tää on viimeinen paikka, niin kokeillaan se onnistus. Mä en usko, että se onnistuu, mutta kokeillaan. Kokeillaan tuo bomb-kriippi. En mä kyllä oikein oo... En mä niinku tarvi sitä millekään, mä käytän näitä mihinkään. Olis kyllä aika monen ottaa Crystal Harvesteriin sen, mutta no...
Ei kun vaan viimeiseen paikkaan sitten. Mut nyt voin kokeilla sitä kunnon mega juustoa. Mä en ihan varma tuleeko se onnistua, mutta ei totta kai laittaa niinku beissikuntoa ja tälleen. Mut täällä pitäis muistaakseni ehkä tulla semmosia isoja möllejä jo. Mikä ei siis ole ollenkaan kivaa, mutta ne on aika kestäviä. Okei. Mitäs täältä löytyy? Ei mitään, tuo täyteen. Antapas tuo. Tää on kaksi eri beissiä. Missäs niitten onkaan? Siellä. Hellurei. Tää on aika iso tykki tuolla. Minähän luulta menee mennä. Kill the base! Onnistuukohan tämä? En lähes, että se oikeesti onnistuu. Ei jumalauta! Se onnistuu! Mä juustasin just pelin viimeisen niinku kentän. Noniin. No hei, se toimi paljon paremmin kuin minä odotin sen toimivan. Alright. No mutta hei, tässä oli tämä demo. Tää oli niinku tällä ensimmäisellä vaikeustasolla. Niinku huomasin, että oli mulle ainakin suhtalaisen helppo, kun mä oon pelannut jo vähän. Mutta tässä näkyy, mitä tässä niinku oikeassa tai siis koko pelissä tulee sitten olemaan. Elikkä tankkeja, mekkejä, muita ajoneuvoja, plus 20 korttia, päivitystä ja hakkia. Insane combos, elikkä hulluja komboja. Tää on sitä unlockable difficulty levelistä, mitä mä oon itekin tehnyt jo. Uusia tehtäviä ja vihollistyyppejä. Uusia, tai uusia vaan erilaisia mappityyppejä. Mutta eipä siinä. Siinä oli tämä peli. Meikäläisen mielestä ihan hauska peli ja odotan kyllä tosiaan, milloin tämä tulee sitten ihan koko versioon tämä peli. Ja luultavasti tulee sitten pelaamaan sitä, kunhan se tulee. Mutta sanokaa se kommentteihin, mitä mieltä te olette tästä pelistä. Ja jos kokeilet tätä peliä, niin kertokaa, mitä mieltä olette itse sen jälkeen vielä. Mutta tämä video on tässä, eli kiitoksia kaikille kahtomisesta. Muistakahan kommentoida, tykätä ja supata mun kanavalle, mitä semmoista vielä olet tehnyt. Ja nähdäänpä sitä seuraavassa videossa, että se on moro!